Joo, Pirkko Vedenpää, Tieto Evriltä. Tieto Finlandilla toiminut parikymmentä vuotta verkkolaskusanomissa ja nyt vähän sitten toivottiin puhetta sillä periaatteella, että kun kaikki ei mene vielä ihan oikein kohdalleen ja tulee vähän virheitä, että mitä pitäisi sitten katsoa. Osa tästä esityksestä on varmasti, olen puhunut Tiekessä ennenkin tästä aiheesta, mitä kuuluu EU-normiin, niin tulee kyllä kertausta, mutta yrittäkää kestää. Eli verkkolaskusanoman sisältöä ohjaa siis arvonlisäverolaki ja se veron ohje laskumerkintävaatimukset arvonlisäverotuksessa, jossa nyt tämä hetki ohjeversiossa näyttää lukevan sitten sillain, että se on päivityksessä. Sitten on tämä meidän EU-normi, josta on puhuttu paljon ja monta vuotta. Sen lisäksi sanomakuvauksilla on ohjeistus. Eli ihan oikeasti siellä on sanomakuvauksista oppaat, että miten näitä sanomia rakennetaan, että elementtejä käytettävä oikeaan tarkoitukseen. Ja sitten loppupelissä se laskuttajan käyttötapaukset, minkälaisia laskuja se tarvii, niin se on se lopullinen ohjaus. Ja niin kuin viime viikolla yhdessä tilaisuudessa EK-arvonlisäveroasiantuntija sanoi, niin myyjä vastaa laskun oikeellisuudesta, vaikka hän olisi ulkoistanut sen palvelun. Eli pitää vähän seurata sitä laskun tietosisältöä. Eli loppupelissä laskun on oltava sekä teknisesti että sisällöllisesti oikein. No nyt sitten tässä on näitä minimivaatimuksia EU-normin kannalta ja sitten vähän mitä tuo se alvilaki. Nämä on tuttuja. On käyty ennenkin läpi laskun numero, päivä, tyyppi, valuutta. Ja sitten tunniste, joka kertoo, että lasku noudattaa EU-normia. Tämä laitetaan vain P2P-verkkolaskuille, ei kuulu kuluttajalaskutukseen, koontilaskuille, korkolaskuille, maksukehotuksiin tällä hetkellä. Ja kun se EN169 tai sitten se vastaava kansainvälinen EU-normin mukainen merkintä on tehty, niin laskulle menee skematron tarkistukseen. Jos merkintää ei ole, niin sitä tarkistusta ei tehdä. Ja PayPal-verkostoon voi lähettää vain ja ainoastaan EU-merkittyjä laskuja. Myyjän minimivaatimuksiin kuuluu myyjän nimi. Alvilaki sanoo, että myös täydellinen osoite ja maakoodi ja ostajasta myös. Ja sitten EU-normissa on laitettu tämä verkkolaskuosoitteen tyyppi EU-normin koodiston mukaisena pakolliseksi. No Suomen skematron tästä ei, siinä kohtaa on lievennös. Mutta sitten kansainvälisessä mallissa tämä tulee vastaan. Eli jos ostaja ilmoittaa teille verkkolaskuosoitteen tyyppinsä, tallentakaa se sinne järjestelmään. Miksi tämmöinen tyyppi on sitten tehty? No, kun ajatellaan, että verkkolaskuosoite on numerokirjainsarja, niin ihan varmasti jossain maassa, niin meillä loppuu numerot. Niin toi tyyppi kertoo, että okei, että nyt tämä verkkolaskuosoitteen muoto on vaikka ruotsalainen organisaatiotunnus tai suomalainen ALV-tunnus tai mikä se nyt voikaan olla. Niin sitä varten toi tyyppi on sinne laitettu. Muita minimivaatimuksia, no ihan nämä perusjutut, laskurivit yhteensä verottomana, laskuveroto ja verollinen loppisumma. Jos siellä on ennakot ja pyöristys, niin sitten summat myös ennen ennakkomaksuja ja pyöristystä. Alvierittely pitäisi olla täydellinen, eli siellä on veron peruste, määrä, verokohtelukoodi, verokannoittaja ja alviprosentti. Ja sitten alvi yhteensä. Laskurivillä, jokaisella laskulla pitää olla yksi laskurivi, vähintään yksi laskurivi. Ihan siis normaali laskurivi. Siellä on rivinumero, tuotennimike, laskutettu määrä ja yksikkö EU-normin koodiston mukaan, veroton yksikköhinta alennusten jälkeen, rivin veroton loppusumma ja verokohtelukoodi. Miksi täällä on yksikköhinta kahdesti? EU-normi sanoo pakollisena, että veroton yksikköhinta alennusten jälkeen pitää esittää, PayPal-verkosto vaatii verottoman yksikköhinnan, koska ne haluaa itse sitä laskea, eli laittakaa molemmat. Jos alennusta ei ole, niin arvohan on sama. Ja sitten nämä verokohtelukoodit tänne rivitasolle myös. Sitten oli näitä muita vaatimuksia, maksutapa toivetta, kun on maksuviitas, no Suomessahan se aina on. Pääsääntöisesti pankkitiedossa pitää olla tilinumero, hyvityslaskussa viittaus alkuperäiseen laskuun.
toimitusasiakkaalla pitää mainita myös se maa. Ja sitten lisätieto. Ihan oikeasti EU-normissa sanotaan, että kun sä kerrot tuotteen lisätiedon, sun pitää olla pakollisena otsikko ja arvo. Ei sillä lailla, että tulee pelkkiä arvoja. Asiatarkastajakin varmaan tykkäisi, että jos siellä on numerosarja 123, niin mikäköhän se nyt oli se 123. Voi ehkä tietää, mutta kuitenkin. Eli täällä on pakollisena otsikkoarvopari. Tässä on ollut vähän sellaista häilyvää käytäntöä. Laskutason alennuksesta ja lisästä selitetyyppiveroton summa, verokohtelukoodi, rivitasolla selitetyyppiveroton summa. Jos lähdet laittaa rivitasolle alennustekstin, että vaikka alennus ja sitten 5%. Ja sitten laskee sen verottoman summan. Niin Peppol-verkosto vaatii myös perustearvon, mistä se 5% on laskettu. Eli siellä tulee nyt, toi on nyt esimerkki niistä Peppolin tiukemmista säännöistä. EU-normin PN-säännöt, niitähän on varmaan joku 160 vai 180, ne tuo sinne lisävaatimuksia. Eli alviprosentti laskurivillä on pakollinen normaalissa tapauksessa tiettyjen verokohtelukaudien kanssa, sillä on vähän eroa. Ja sitten verottomuuden perusteteksteissä, niissä on hirveästi kaikenlaisia ohjeita. Eli ihan se EU-normin PR-sääntöluettelo, se kannattaa tutkasta läpi, että mitä se vaikuttaa. Sitten mä oon ottanut tähän esimerkkejä. Noi oli nyt ne vaatimukset, mutta mitä ihan käytännössä on näitä ongelmatapauksia, kun aina kuulee sitä valitusta, että ei, laskun laatu on huono. Niin tähän on nyt sitten koottu vähän, että oikeita ja vääriä malleja. Eli laskun tyyppi laitetaan sanomakuvauksen ohjeistuksen mukaisesti. Nämä esimerkit on ihan oikeasta elämästä, mutta nämä on sitten kaikki tiedot peitetty, että nämä on anonymisoitu. Tuli lasku, joka kertoo, että on normaali lasku, sanoo, että se on huomautuslasku, eli siis laskun tyyppihän olisi jotain maksukehotusluokkaa. Sitten on laskun numeroksi laitettu tuommoinen numerosarja. Sama on hyvitettävän laskun numero ja hyvitettävän laskun päivä. Tässä laskussa nyt on jotain mätää. Tämä meni vastaanottajalla virheeseen. Et ei tää, jos on huomautuslasku, niin ei silloin kerroteta hyvitettävän laskun numeroa ja päivämäärää. Ja tuo laskutyyppi on tuolla väärin. Nyt rupesi jotenkin kaikuu. Sitten osoite pitää olla jaoteltuna oikeisiin elementteihin. Eli siis jos sanomakuvauksissa on katuosoite, postinumero, postitoimipaikka, maakoodi, niin ei laiteta sillä, että postitoimipaikkaan kootaan nämä kaikki. Mä tiedän, että vanhoissa laskutusjärjestelmissä niitä on vähän kirjoitettu persoonallisesti niitä osoitteita, että kunhan ne nyt on vaan saatu paperilaskulle oikein, mutta se pitää olla jaoteltuna oikeisiin elementteihin. Organisaatiotunnisteet, niin nyt käytetään aina virallista muotoa, eli YTJ-mukainen muoto, eli Y-tunnus väliviivalla. Hirveän usein näkee ilman, ja sitten siitä tulee ongelmia. Alvitunnus virallinen esitystapa, eli ei FI jälkeen välilyöntiä, mitä on nähnyt, vaan se ihan virallinen FI Y-tunnus ilman väliviivaa. OVT-tunnus virallinen esitystapa. No, täällä on esimerkkejä. Täällä on laitettu, tämä on varmaan verkkolaskuosoite, IPAN muotoinen verkkolaskuosoite, laitettu OVT-tunnukseksi. Ei tämä ole OVT-tunnus. Sitten on laitettu OVT-tunnukseksi 0. Ei sekään ole oikein, vaan se pitää olla ihan se 0037 ja se virallinen tapa. Tuossa Finvoicena, TEAPS-XML:nä ja sitten on vielä GLN-numerot, mitä nyt sitten kansainväliset yhtiöt pyytää jo. Niin sille on se oma esitystapansa. Ja sitten verkkolaskuosoite. Nämä jokainen on oma tietonsa. Varsinkin kun mennään Peppol-osoitteistoon, niin siellä OVT-tunnus ei ole enää sama kuin verkkolaskuosoite. Eli varautukaa siihen, että teiltä löytyy nämä 4 kenttää ja laitatte ne sinne oikeisiin elementteihin. Sitten tämä
paljon puhetta herättävä aihealue. Haluamme täsmäyttää laskun automaattisesti ostotilausnumeron perusteella. Ja nyt sitten tämä ostotilausnumero, sille on ihan ikioma elementti ja sitä pitää käyttää. EU-normin mukaisella laskulla ostotilausnumero on aina laskutasolla ja se pitää olla tismalleen ostajan antama arvo, ei perään mitään omia merkintöjä. Ei laiteta sitä ostajan viitteeksi, tilausvahvistuksen numeroksi, sopimusnumeroksi tai vapaaseen tekstiin muun sekaan. Eli tuolla nyt oli esimerkki, että oli laitettu päivämäärää, order, no miten täältä saa ostotilausnumeron poimittua? Tuolla oli tullut piste ostotilausnumerona. Täällä on sitten esimerkki, miten ne pitää oikein mennä. Eli noudatetaan tismalleen sitä sanomakuvauksen ohjeistusta. Ja mielellään joissain laskutusjärjestelmissä on varmaan tilanne, että siellä on yksi kenttä asiakkaan viite. Niin laitetaan nyt sinne seuraavassa kehitysversiossa erilliset kentät ostotilausnumerolle ja ostajan vapaamuotoiselle viitteelle. Niin sitten päästään nämä asiat hoitaa oikein ja loppuu se valitus aiheesta, että emme saa automaattisesti täsmäytettyä. Tämän mappauksen on näyttänyt joskus muulloinkin Tieken infoissa. Mutta tähän pitäisi nyt ihan oikeasti kiinnittää huomiota. Sitten muuta huomioitavaa. Tilijointiviite on vastaanottajan pyytämä tieto. Se voi olla kustannuspaikkaa tai jotain ritirimpsua. Niin, ei keksitä sinne ihan omia, vaan laitetaan se, mitä se vastaanottaja on sille pyytänyt. Ja sitten TEAPS-XML:ssä on tämmöinen dimension rakenne, jossa voi ilmoittaa kirjanpidon seurantakohteita. No, tänne nyt on joskus vähän lipsahtanut muutakin. Eli on tullut niin kuin tuotteen ominaisuuksia tai vapaatekstejä. Ja nyt sitten kun tällaisen mappaa Finvoiceen, jossa on pituusrajoite 35 merkkiä, niin eihän siitä tule yhtään mitään. Et katkee ja häviää tietoa. Eli et käytetään näitä asioita oikein. Et jos sulla on tuotteiden lisätietoja, niin sitten article description tai elementtirakenteet. Laskun muu vapaa teksti on rivitason vapaa, free teksti. Maksuviite, kansallinen maksuviite numeroilla, siis se on se FI Payment Referent, eli tämä Identity Scheme Names PY. Ja kansainvälinen maksuviite alkaa sillä RF:llä. Tässä on nyt pikkusen ristikkäistä, mutta pitäisi käyttää sitä oikeaa elementtiä. Ja tilinumeroissa kansallinen tilinumero on Bank Account Number, BBANI, ja IBAN tilinumero on sitten erikseen. Ruotsalainen postgiro ja pankkiiro kuuluu kategoriaan kansallinen tilinumero. Eli ne pitää tulla täällä BBANilla tai Bank Account Number -elementissä. Sitten alvierittelystä. No, pitää olla, mitä mä sanoin, veronperusteet, määrät, verokohtelukoodit. Kannattaa laittaa valuuttakoodi, jos se on laskutusvaluutta on muu kuin kotivaluutta. Ja tarvittaessa verrattomuuden perusteteksti. Tuossa on nyt esimerkki tapauksesta, että perustearvo puuttu, ei oikein toiminut. Ja tässä on sitten täydellinen esimerkki siitä, että kuinka kauniisti sitten voidaan kirjoittaa se selite ja laittaa viittaus alvilain tähän pykälään. Jos alvierittely on sekä laskutus että kotivaluutassa, alvi yhteensä on syytä kertoa myös kotivaluutassa. Eli siellähän on tullut kolmosessa tämä vattouttali natokarenssi ja siellä oli Finvoicessa vastaava elementti. Niin, kun nämä elementit perustaa, siellä on myös tuolla lasku loppusummalle kotivaluutassa informatiivisena tietona. Kun nämä elementit perustaa, niin se valuuttakoodi on eri kuin laskun valuutta. Et ei näitä laiteta se kopioiden, vaan että kopioidaan laskun loppusumma tänne invoice totalin autocurrency. Tämä autocurrency tarkoittaa sitä, että ihan oikeasti siellä on eri valuuttaa, eli sillä kotivaluutalla kerrottu. Esimerkiksi Skematronhan ei tällaista pysty tarkistamaan.
Et niin kun tässä on nyt yksi tapaus niistä, että lasku pitää katsoa läpi, kun sitä tekee. Sitten nämä verokohtelukoodit. Näissä EU-normin mukainen luettelo. Niihin liittyy tarkistussääntöjä. Nyt kannattaa katsoa esimerkiksi tuon O:n kannalta noita sääntöjä, koska siellä on sitten poikkeavia normaalista laskusta. Rivillä ei saanut esittää alviprosentteja, ja sitten siellä oli pari muutakin. Ja verottomuuden peruste sitten, kun tarvitaan joko teksti tai koodi tai molemmat. Ja vero antaa ne valmiit tekstimallit, ja niin kuin se EK-alvi-asiantuntija viime viikolla sanoo, niin mielellään viittaukset VAT-direktiiveihin, niin sitten koko maailma, Eurooppa ymmärtää se, kun se VAT-direktiivi on EU-tasoinen. EU-normi sanoo, että verokohtelukoodi CETAn kanssa ei laiteta alvierittelyyn selitettä. Suomessa nämä kansalliset skematronit on, tähän on tehty lievennys, se menee vaan warningina läpi. Eli jos ihmettelette sitä, että on Z-koodi ja olette antanut selitteen, menee suomalaisessa operaattoriverkostossa läpi. Joo, hyvä. Mutta kun tulee ensimmäinen Peppol-vastaanottaja, niin se Peppol-verkosto laittaa sen virheeseen. Selitettä ei saa laittaa. Sitten muuta verkkolaskusanoman sisällössä huomioitavaa. Hyvityslaskussa hyvittävällä rivillä laskutettava määrä on negatiivinen, veroton yksikköhinta on positiivinen, veroton rivisumma on negatiivinen. Miksi mä otin tämän esimerkin? Tässä nyt oli hyvityslasku, ihan nätisti aloitettu tekemään, on ihan oikein kaikki koodit ja otsikot. Sitten mennään riville. Joo, laskutettava määrä positiivinen. Siinä on virhe. Yksikköhinta on positiivinen, se on oikein. No sitten täällä on veroton rivisumma negatiivinen, mutta yhtäkkiä verollinen rivisumma positiivinen. Eli oli pikkusen ristiriitaa. Virheeseenhän tämä meni. Mutta tämäkin on sellainen, että kun verollista rivisummaa ei skematronissa tarkisteta, niin nämäkin menee niihin, että pitää itse vähän katsoa se sanoma siinä testivaiheessa, että se toimii joka tilanteessa ok. Laskurivit, niin normaali laskurivi invoice row, THX:llä row type specification tai ei row type attribuuttia. Ja välisummarivi on sub invoice row ja row type sub total. THX:llä on sallittu myös informatiivisia rivejä ja main ja info. Ne ovat sanansa mukaan informatiivisia rivejä. Eli kun tästä tehdään EU-normi tarkistaa normaalit laskurivit. Nyt on tullut vastaan esimerkkejä, että kaikki rivit oli tyypitetty arvolla main. Eli sieltä ei tullut yhtään ainutta normaalia laskuriviä. Ja koska laskurivi on pakollinen, niin se meni virheeseen. Et tämäkin pitäisi siinä tarkistaa, että käytetään niitä rivityyppejä oikein. Sitten rivillä on myös laskentasääntöjä. Kansalliset THX:llä ja Finvoice-skematronit, siellä on tehty se rajoite, että rivitason laskentaa ei tehdä, mutta sitten kun laitatte sinne Peppol-verkostoon, niin ne tarkistaa myös rivitason. Eli kannattaa se huomioida siinä sanomapäivitystä tehdessä, että tulee oikein. Eli ihan oikein laskutettu määrä kertaa yksikköhinta miinus alennukset plus lisätön rivisumma. No tässä nyt on jotain mätä, että 2 kertaa 1,79 ei ole 53,70. Sitten pitää huomioida, että käyttää näitä verollisia ja verottomuuksia, näitä elementtejä oikein. Täällä on ihan oikeasti, että 1 kertaa yksikköhinta verottomana, täsmää tuonne verottomana, sitten onkin lipsahtanut tuonne vähän väärä summa, eli olikin tullut veroton yksikköhinta alennusten jälkeen olikin verollinen. Ja tässä on nyt yksi esimerkki siitä, että oli laitettu alennus, vaikka sitä alennusta ei ollut annettu. Eli jos alennusta ei anneta, niin ei sitä tarvitse tänne koko rakennetta perustaa.
Sitten ne laskutason laskentasäännöt, tämä on tuttua juttua, kerrottu ennenkin. Eli laskurivit yhteensä, miinus laskutason alennukset plus laskutason lisät, saadaan laskun veroton loppusumma ennen ennakoita ja pyöristyksiä. Lasketaan siihen alvit, saadaan verollinen loppusumma, sitten vähennetään ennakot, otetaan huomioon pyöristys, se on plussaa tai miinusta ja sitten saadaan maksettava summa. Tuossa on ne PT-viittaukset. Eli nuo pitää tarkistaa ja Skematron tarkistaa nämä myös. Ja valitettavasti siellä on vielä tällä hetkellä ne aika tiukat säännöt, että eipä sitten tehdä niitä pyöristyseroja, että jos siellä tulee, niin sitten ihan oikeasti perustetaan se pyöristyselementti. Peppol-verkosto ottaa sentinkin erosta kiinni. No täällä on sitten esimerkkiä laskun loppusummasta, että kun pikkusen välillä lipsahtaa, että kun veroton summa on nolla, siihen laitetaan alvit, niin tuleekin yhtäkkiä jotain muuta. Siinä on esimerkki oikeasta väärätapaus ja miten se on korjattuna. Sitten faktorin laskuissa siirtolauseke, siellä on se faktorin agreement details, käytetään sitä. Jaksotiedoissa kannattaa olla, ihmeteltiin yhden asiakkaan kanssa, miten tämä voi olla näin. Kerrotaan ihan nätisti täällä artiklen nimissä kuukausi erää lokakuulta, mutta sitten jaksossa kerrotaankin, että tämä taisi mennä tuossa olla laskun päivä kopioitu. Vähän on ristiriitaista tietoa ja ei Skematron tällaista tarkistusta pysty tekemään. Eli tässäkin on taas esimerkki siitä, että pitää katsoa itse. No tuosta alennuksesta, kun mä sanoin, että ei laiteta niitä vakiosijoitusarvoja, vaan että alennusrakenne tehdään silloin, kun alennus annetaan. Kuluttaja laskun tunnustaa laskutusaiheesta. Tuossa oli toi Finvoice-ohje. Siitä ei oikeastaan mitään uutta. Eli tuossa oli nyt esimerkkejä, mitä virheitä olen nähnyt ja mistä on valitettu ja mitä virheitä on käytetty, että mikä tässä laskussa nyt on ongelma, kun ei mene eteenpäin. Eli skemavalidointi ei yksinään riitä, Skematron validointikaan ei yksinään riitä, vaan että siinä testivaiheessa, kun tehdään sitä päivitystä EU-normin mukaiseksi laskuksi, niin luetaan se läpi ja käytetään vaikka sitä stylesheettiä ja annetaan sen laskuttaja, joka päivittäin tekee niitä laskuja ja tietää parhaan asiantuntemukset, jos se nyt sieltä jonkun 10 laskun testisetin katsoo läpi, niin se on, ja löytää sieltä jotain asiavirhettä, niin se on todella hyvä saada se kiinni heti siinä alkuvaiheessa. Ja nyt sitten käytetään, jos siinä Finvoicessa, niin käykää hakemassa se uusin style sheet. Tässä tuli taas esille tapaus, että valitettiin, että Finvoice 3:n article description elementti ei näy. Ja kun asia tarkastettiin, niin oli käytetty vanhaa Finvoice style sheettiä. Tämä on kuitenkin jo 2018 julkaistu, että hakekaa nyt ne uusimmat sieltä. No, nyt sitten ostolaskujen käsittelyjärjestelmät, olettehan varmistaneet, että pystytte vastaanottamaan virheettä versioiden 3.0 mukaisia sanomia. Tässä on nyt viimeksi tänä aamuna tuli sähköposti, jossa kysyttiin, että kun tämä vastaanottaja ilmoittaa, että pitäisi käyttää Finvoice 1.3 tai TeapSaxaman 2.6, että mitä mä teen. No, Finvoice 1.3 on julkaistu vuonna 2011, 2 vuonna 2013, 2.01 2017. TeapSaxaman 2.6 on julkaistu ja otettu käyttöön 2006. Niin olisikohan nyt aika, että siirrytään nyt oikealle vuosikymmenelle ja ruvetaan käyttämään niitä kolmossanomia. Ostolaskupuolella on tarkistettava, että mitä, onko siellä nyt kun sen kolmosen ottaa käyttöön, niin voiko sieltä hyödyntää jotain vaikka tiliöintiviitettä tai jotain, mitä haluaa hakutekijäksi tai raportointia varten. Ja sitten tarkistettava, että tiedot luetaan oikeasta paikasta. Tässä on tullut se, että maksuviite ei ole oikein tai että tilinumero ei ole oikein, että kansallisen tilinumeron paikalla on IBAN.
niistä on tullut palautetta eniten. Ja vastaanottajakohtaiset esityskäsittelysäännöt ja poikkeamat, jos ne poikkeaa siitä sanomakuvauksesta, niin sitten teette siellä ostolaskupuolella. Et ei, laskuttaja tekee yleistä järjestelmää kaikille vastaanottajille, se ei voi säätää siellä, että nyt tälle laitetaan ostotilausnumero eri paikkaan kuin jollekin toiselle. Laskutusjärjestelmät. Pitää katsoa, että kaikki EU-normin vaatimukset tulee oikeissa paikoissa. Tarvitaanko uusia kenttiä? Verokohtelukoodi oli yksi, joka toi sitä uutta. Onko ne kentät oikeassa käytössä ja oikein ohjeistettu? Eli nyt esimerkiksi se ostotilausnumero, niin siihen se on ihan sillä, että ostotilausnumero ja siihen laitetaan vain se ostotilausnumero, eikä kirjoitella mitään muuta. Ja sitten tarkistuslaskenta. Antaako joka tilanteessa oikean lopputuloksen? Miksi päivittäisin? Okei. Tehdään elämä helpommaksi. Verkkolaskutus yhtenäistyy. Pystytään toimittamaan aina EU-normin mukaista laskua. Päästään kansainvälisille markkinoille lähettämään laskuja. Säästetään rahaa, kun ei tarvitse tehdä näitä selvittelyjä. Ja automatisointi on helpompaa. Eli nyt siellä verkkolaskufoorumin syysseminaarissa siellä tuli palaute, että laskujen käsittely automatisointi ei onnistu puutteellisen tai virheellisen tietosisällön vuoksi. Ja sen vuoksi tämä tilaisuus on nyt tänään järjestetty. Sanomarajapinnan tarkistus ja päivystyksen ohjeistuksen mukaisesti työllistää, mutta kun sen tekee kerralla kunnolla, niin siitä on hyötyä moneksi vuodeksi. Ja se on kertaluontoinen toimenpide. Tässä on sitten linkkejä ohjeisiin, veron ohje, SFS, mistä saa ilmaiseksi rekisteröitymällä haettua sen EU-normidokumentin. EU-normin koodilistat, verkkolaskulaki, julkishallinnon soveltamisohje. Nythän sinne on tehty, oletteko huomannut nämä verokohtelukoodiohjeet ja verkkolaskumallit. Sitten tässä on linkki Teaps XML ja Finvoice sanomakuvaukseen. Ja oliko se nyt Kummelin Jaakko Parantainen, joka sanoi, että ohjeet tykkää, että niitä luetaan. Eli ihan oikeasti käyttäkää vähän aikaa. Tässä tämä. Kiitos.